Alright, mun nimi on Joona Hakama, tässä on Henri Hanky Bank Kantone ja tänään me esitellään vähän meidän tiloja tuolla areenassa. Mennään kattoo. No niin, nyt päästiin sisään ja eka asia mitä täällä tehdään on, että vedetään kengät tohon noin. Mennään kattoo tänne. Lisätiloja. Niin kun tosta nähdään, niin cold vibes on ollut. Tää huudetaan vaan kultaa. Sitten seuraavaksi meillä on tässä ensimmäisen tässä vasemmalla musta niin joukkue pukukoppitilat, missä meillä on jokaisen oma koppi, vessatilat, altaat ja saunat, niin mennään kattoo. No niin, eli ollaan tässä meidän kopissa ja tässä näkee jokaisella pelaajalla oma tommonen pikku lokero. Me ollaan sieltä Henkan kanssa tänne päin ja voitte vaan kuvitella, kuin raskas kausi tää on ollut mulle. Henkan vieressä. Mulla on tosiaan tässä mun paikka ja tässä vieressä istuu Joona ja toisen puolelle ei istu ketään, koska mä ois suostunut tulee siihen. Mutta ei tässä muut. Meillä on tämmönen lukittu kaappi, jos haluaa jotain semmoista, että ettei varmasti katoa täältä. Sitten täällä on aina jotain omia juttuja ja mä oon saanut tänne vähän tämmöstä taidetta kans omaan koppiin, niin päättänyt vähän sisustaa sitä omalla tavalla. Ja jokaisella on vähän oma juttu tässä tietysti menossa. Meillä on tää pukukopin kulmis, meillä on tämmöstä lokerikot, missä on täällä on enemmän tällaisia jumppavarusteet, lomrollereet, kuminauhoja. Tää on Dolen tämmönen vatsalihasrulla. Voi sanoa, että koko varasto on niinku Dolen käytös tai noin laatikot. Se on niinku Dolen kamat. Ei kukaan meistä muu säilytä mitä tuollaista täällä. Kyllä. Tai täällä oma sähätreeningi kuminauhakin täällä. Hänen oma nurkkansa. Ei mitään maksettu vaan. Sitten täällä kulmassa meillä on sit energiageelejä ja Gatoradea ja kinesioteippiä. Eli toinen kulma täällä on hierontapyssyä, vähän palauttelua ja sitten on housut, palautushousut. Täällä on myös aamupunnitus. Meillä on jokainen aamu täällä. Mitäs Henkka näyttää nyt tuolla? En mä viittää. Oltais näin vaan. Okei. Muuten täällä on sit muitten kenkiä pääasiassa ylähyllyllä ja sit nois vetolaatikoissa kanssa. Voidaan itseasiassa katsoa vähän mun ja Joonan kenkä valikoimaa täältä, jos Joona aloittaa eka vaikka mitä sieltä tulit. Okei. Mulla on tässä sen verran, mitä mä nyt käytän just nyt. Että vähän aamulla jotain ja sitten illalle toista. Ja joillakin pelaillaan pelkästään, mutta tossa on mitä mä nyt käytän viikossa yleensä. Joo, mulla on sit tää tämmönen. Enkä oo säilynyt noit siis 3 vuotta tuolle. Niin, tää areenahan vuoden vaan. Tässä nyt on vähän jokaiseen hätää jotain uutta, että riippuen vähän miltä päivän aikana tuntuu, niin valitaan sit se väri vähän sen mukaan ja sitten vähän miltä jalois tuntuu ja niin poispäin, että se on vähän semmoista hienosäätöä. Riippuu vähän mikä fiilis, niin otetaan sitten tuosta uudet parit kenkiä. Ja kengät on ehkä semmoinen vähän, niin kuin tästä huomaa, niin oma pieni pahe, mitä tulee ehkä vähän liikaa kerääntyy. Kysyttiin laatikon arvoa, niin vaikea nyt sanoa, mutta on tässä jotkut parit, joista saisi. No, nämä ei ole ihan uusia ja käyttämättä, mutta on näistä esimerkiksi saa nyt reilu 1000 euroa tällä hetkellä jälkimarkkinasta ja varmaan jostakin muistakin vähemmän saman summan. Kyllä tässä varmaan joku se
euron verran arvosta kenkiä on. Mut ne on aina kuitenkin, tai ne aina menee käyttöön kuitenkin, ettei ne tuo niinku tyhjän maan. Tässä meillä on tota noin ne vessaa. Täällä on kaksi tota noin ne ihan vettää. Sitten tuolla on tota noin ne, piti oikein huomata, että koripalloilijoiden mitoituksella tehty. Toinen on vähän korkeammalla ja toinen on vähän matalemmalla. Ja myös tommonen juomataso tossa, jos haluaa pitää pulloa siinä samalla ja käy vessassa. Näistä ei tosi pitää kohdillaan. Viimeisen päälle mietitty. Mä en tiedä kuinka hyvin kuuluu, kun tää on vähän ääntä, mutta tässä on tota, meidän tää jääkone. Täällä on tota, tää tekee meille tän näköistä tota, no niin täällä on jäät valmiina aina treenin jälkeen, kun tarvii näiden koppitilojen viimeinen paikka tässä meillä on. No, ekas meillä on suihkut, 4 kappaletta ja myös mitoitettu vähän pidemmille jätkille. Ja sitten tässä toisella puolella on 2 allasta. Ne on nyt kylmäaltaiksi laitettu, mutta ilmeisesti saa lämpimäksi, jos siltä tuntuu. Mutta ollut kovassa käytössä kyllä ja toiminut kyllä hyvin meille. Ja sitten vielä viimeiseksi meillä on varmaan tärkeä paikka, niin sauna, joka on ollut kans isossa käytössä tänä vuonna. Ja sinne mahtuu jokainen joukkueen jäsen, että se on myös semmoinen, missä käydään sen treenien jälkeen jaamassa vähän juttuun ja palautumassa. Ja en tiedä, tämmöis hyvä aika. Ihan kiva, että tämmöinen saatu järjestää. Nyt tultiin tähän meidän tota noin, niin punttitiloihin ja täällä taas lähdetään liikkeelle. Täällä on vähän tota pehmustettu alustaa, täällä on saa tehdä venyttelyä ja omaa kehohuoltoa muuta. Tänne kun mennään, täällä on käsipainoa, on penkkiä, takareislaitetta, tai me tehdään sillä takareisia. Ja sitten tota niin tästä kun siirrytään, niin tänne meillä on tehty oma tälleen painonnosto-alue ja tota noin, niin täällä on sitten tankoa saa ylös ja tota noin, niin tehty muutenkin vähän kehopainoharjoitteita hyvin noissa räkeissä ja tangoissa. Tota noin. Sitten tuolla jatkeen on sit meillä pari assaltbikea ja kuntopyörää samalla ja sitten tietysti on nämä levypainot tässä kanssa, mitä käytetään. Ja sitten tänne tietysti jatkuu vielä. On yksi erillinen telinen, missä voi nostaa painoa kanssa. Sitten meillä on vielä nämä taulut, mihin sitten laitetaan päiväohjelmat, että mitä me oikein tehdään täällä punttisalin puolella. Ja sitten tietysti hyvä mainita, että meillä on näitä säädeltäviä, kaltavia tasoja, jotka on ilmeisesti Mäkirahkolle Jarin kautta teettämiä, että ihan käsityönä tuota tehty, että sinne tietysti iso maininta. Ja samoin noi jumppapalot, mitkä meillä on toi ylhäällä, jotka on sellaisen oman säilytystilan, niin sekin on ihan herrojen omaa käsialaa. Tää on kyllä asiat saatu tehty tän hyvin. Sitten meillä on vielä tää varastohuone, missä on kuminauhoja, aitoja, kaltevitasoimattoja, taitaa olla pingismailoja ja sen sellaista. Sitten toki tässä on myös tämä kello, mihin Raimo sit laittaa aina ajastimen päälle ja mennään sitten sen mukaan. Sitten tietysti varmaan yksi tämmöinen ei niin yleinen laite, mikä meillä tässä on tämmöinen flywheel-laite, joka voi esimerkiksi nyt kyykkäämisessä käyttää, että tämä toimii tämmöisellä jojo-tekniikalla, että tämä alaspäin vetävä voima on vähän
vähän kovempi, että tulee sitä jarruttavaa osuutta harjoiteltu, mitä myös tarkoittaa, että kun me koriksessa myös sen hyppyjutun lisäksi, niin tullaan myös alas siitä hypystä, niin on tärkeää myös harjoitella sitä puolta, niin tämä on oikein hyvä laite siihen juttuun kanssa. Ja sitten jää vielä mainitsemat noin pari soutulaita, jotka on tässä pystyssä. Niin kuin tästä nähdään, niin tämä on ihan viimeisen päälle hienosti järjestelty ja ajateltu loppuun asti. Niin valmennus on siis tietenkin päässyt suunnittelemaan tätä alusta loppuun ja lopputuloksena sen tietysti näkee tästä. Hienosti on mennyt. Viihtyykö sitä alkaa joku? Ei tää kukaan vapaaehtoisesti ole. Ollaan päästy hioon myös meidän pingistaitoja tässä vuoden aikana. Meillä on hommattu tänne pingispöytä. Ja meillä on kovia pelejä pelattu niin kuin näet. Taidot on hiottu ihan timanttiseksi ja niin poispäin. Mutta tää oli ihan kiva tämmönen vapaa-ajan juttu kans tänne. Täällä on ollut kovia matseja. Alright, eli tässä on meillä tämmöinen pikku keittiö. Tässä pystyy vähän ottaa tässä näkkiä, tehdä itselleen valmiiksi tänne jääkaappiin. Esimerkiksi treenin jälkeen, että saa heti jotain suuhun, jos siltä tuntuu, että on vähän energiatasot vähissä. Ja sitten täällä me säännöntää, täällä on kahvit aamulla. Totta kai ainakin Raimolla, jos ei kellään muulla on, niin pannu kuumana heti aamulla ja sit täällä on vähän palautus jauhetta. Voi tehdä vähän sheikkiä ja muuta. Tässä on ihan hyvä setti siihen, ettei ainakaan energiat tipu päivän aikaa, kun täällä viettää aikaa kuitenkin aika kauan. Täällä Raimon työhuone. Siellä on mestari itse työssään. Martti pitää vähän teippailla kasaan. Siinä on hierontaa pöytää. Ja, Sitten meillä on oleskelutilat tässä vielä. Meillä on tässä sohva ja vähän tuoleja. Nyt siltä varoa, kun katsotaan tuosta televisiosta itse asiassa kohta videoa tulevasta vastustajasta. Tää on tämmönen oleskelutila, missä voidaan treenien jälkeen vaikka katsoa jotain peliä tosta telkkarista ja sit puolijäällä tsiikataan vähän videoa ennen reenejä niin poispäin. Ja meillä on myös tuolla kuntosalin puolella vielä toinen tommonen televisio, että niitä käytetään kans ihan ahkerasti tässä. Eli meillä on täällä aika kattava äänentoistojärjestelmä tuohon saadaan yhdistetty puhelin ja laitettu musiikki kohittaa tänne. Samalla vaikka kun treenataan tai pelata. Kumpikaan ei saa pelaa yhtään. Ja soittaa lasten. Kun mä vetän sen sukkana sisään, vastustajil tulee ikävä isää. Mimmit kirkkuu laidoilla, panen lisää.